Moi! Tänään me pelataan Good.io mun kaverin kaa. Ja niin se vasta aloitti, joten mä oon se tyyppi, joka hoitaa ne kaikki. Joten joo, tässä me ollaan. Mä unohdin niin kuvata. Ja niin, joo. Joo, jatketaan. Elikkä siis meillä on, me tarvitaan chesti. Me tarvitaan chesti. Et me voidaan laittaa omena sinne, koska omena on 1 tonni rahaa. Ja rahalla saa ostettua uusia, päivityksiä, esimerkiksi Stone, se me tarvitaan. Mutta ei saa sit kuolla kertaakaan, koska jos kuolee, niin sit on vähän... Niin. Jos kuolee, niin resettaa rahat ja muutenkin kaikki tulee kalliimmaksi. Joten, niin. Mä hakkaan tässä puita, sä hakkaat generaattoria, sit sä voisit vaikka expandää tätä nytten, nyt kun sulla on hakattuna vähän. Joo, mä voin sitten vähemmän venaa. Mä ekana, mitä mun pitää, niin chesti. Chesti piti tehdä. Ja tässä on vielä 2 Laitan sinne omena. Mutta älkää ihmetelkö, se on vielä vähän noobi, niin se ei tiedä miten voi vaan droppaa kaikki tavarat silleen tälleen, kato. Silleen, kato mua. Tälleen, sä et vielä osaa, niin se on vähän vaikea. Sun pitää vaan painaa kontrollia ja kuuta samaan aikaan. Se on vähän vaikeeta. Meidän kannattaa, anna mulla on 41 mutaa. 41! Noniin. Anna mulle sun mudat. Tai mä ryöstän sut. No. Sä et saa painaa eskeä. Jos sä painat eskeä, niin sit se heittää sut. Tai niinku siihen tulee se semmonen... Se ei oo heittämistä, vaan siellä on kaikki asetukset. Joo, pystyt. Siihen tarvii vissiin venää, mä katon. Me tarvitaan rautaan. Seuraava stone. Siihen tarvii 64 oaklogia. Ja sitten vissiin joku 5 tonnia rahaa. Joten niin meidän pitää säästellä. No? Joo, mä expandään tätä saarta täällä. Tästähän tulee ihan hullu. Iso. Mä menen muuta hakkaan nää puut. Joo. Nyt me saadaan släbejä. Släbit on yhtä suuri kuin isompi alue. Sitten me voitais alkaa jo tekee muuten mobifarmia, hei, tässä alussa. Tai semmoista mobifarmia tai semmoista, tiedätkö, puusta. Joo, mä vaan sitä blokkia lisää. Kello on 20 minaa vaille 7 tällä hetkellä. No. Ui juma. Mikä blokki siitä meni muuten rikki? Mikä blokki? Joo, nice. Oota. Älä mene siihen. Elikkä siis nyt kun sä... Joo, tohon ei kannata nyt mennä Venä. Ei vetkinen, eihän me enää tarvita edes tätä ihmeä. Miksi meillä edes on toi päällä? No niin, nyt mä laitan sen muutakin pois päältä. Elikkä siis... Joo. Nytten mulla on ton verran oaklogei. Nyt mulla on... näillä mä voin tehdä... arvaa paljon mulla on släbejä. 3 stackia. Joo, kiitti. Mutaa mä en tarvi niin paljon nyt tässä vaiheessa vielä, mutta joo. Mut siis joo, mä alan nyt tekee sitä mobifarmia. Tai sen alkua ainakin släbeillä. Pelkästään släbeillä. Se alku on pelkästään släbeillä, mut sit kun meillä on paljon hoida sä mieluummin tuota puufarmia. Tai tee sitä vaan, kasvata saplingei, kyykkää ja sitten
Rikon ne puut. Kasvata saplingeja, kyykkää, riko puut. Kasvata saplingeja, niin. Se on hauska, kun mulla on tää rainbow-kursori mun näytöllä. Se on aika... Kyykkää, se on shifti, jos sulla on bedrock-asetukset. Ai, miksi pitää kyykkää? En mä tiedä. Se on varmaan... Se owner sanoi, että se on tverkkaamista. Sille pitää tverkata. Se on niinku, että sille pitää tverkata. Se tykkää siitä tverkkaamisesta. Jep, sitä mäkin. Se on vähän... Okei. Mä oon tehnyt tän jo 3 kertaa tänään, mutta tää on nyt 4. kerta, kun me tehdään tää mobifarmi. Mä teen tän lattian släbeistä muuta sitten. Sun kannattaa rikkoa niitä lehtiä. Siinä on pienempi chanssi, mutta silti se on niinku... Tiedätkö? Se on nopeampaa. Ai mikä puuvenä? Oho! Tää on vaikeeta tehdä tätä, kun pitää koko ajan varoa, ettei tipu voidiin. Ei kannata, koska nyt kun mä teen tähän päälle vielä, niin sit siinä pystyy teeksi... Kun en mä tee vissiin tähän päälle. En mä jaksa, siihen menee tosi paljon släbejä. Muuten, tässä on myös sitten ruokapalkkikin. Muista se. Ruoka on niinku ärsyttävä vaihe tässä alussa. Zombi tuli yhtäkkiä mun takaa. Get out, zombi. Eikö mulla on idea, kato. Zombista saa tosi paljon rahaa. Kato. Nyt kun meillä on rotten flesh. Mä menen myymään tän rotten flashin. Ja me saatiin 600, mutta meillä on se 1 omenakin muuten. Zombi tai luuranko. Tää peli ei edes tiedä mikä se on. Spidereita. Spider-armeija. Mä kuolen. Spider-armeijalle. Pois. Pois, spiderit. Pois. Tätä ei kannata tehdä yöllä. Mä oon puoli HP. Mun pitää syödä tää omena. Mä oon puoli HP. Miksi sä oot laittanut tänne näitä muuta? Näitä saplingeja? Se kannattaa tehdä släbeissä. Sit siinä joka toinen blokki on tiiäks muuttaa ja niin. Mä voin tehdä myöhemmin sen. Älä kato sitä Endermania, älä kato sinne päin ees. Mä näen sen tästä asti. Venä, hoidetaan nyt tätä puufarmia vaan. Ala kyykkää. Mä en saa ottaa ainakaan damagea. Okei, ei enempää kyykkäystä, Rikotaan nää. Ei saa enää kyykkää. Ai mitä? Mikä on linna? Totta. Ei kun mä tarviin kaikki puut. On mulkin kirves mun kädessä. Venä.
Mut mä tarviin kaikki puut, kun mä aion tehdä sen mobifarmin. Ja mobit on alussa paras tapa hankkia rahaa. Jos et vaan sitä tiedä. Vai totesi päivitetty puunhakku. Mä tarviin tosi monta logia. Et mä saan noita slabejä. Tai niinku enemmän mun pitäisi tehdä niitä ihan palasia. Tai niinku puita. Mä ootan vaan, että noi mobit tuolta lähtee. Koska creeperit on mun pahin vihollinen. Ne räjäyttää tän. Mut sit... Saamme sun aksen. Saamme sun aksen. Kato kun creeperit niinku... Silloin kun on creepereitä ei saa olla kyykyssä. Ei saa olla kyykyssä. Eikä silloin kun on skeletoneita. Silloinkaan ei saa olla kyykyssä. Ja myös ei kannata käyttää lapioa silloin kun hakkaa tuota blokkia. Se menee tosi nopeet rikki. Ai paljon mä saan tästä ujuma ton verran. Toi on varmaan alku ihan. Ai mitä? Ujuma. Nice. Mullakin on stäkki. Laitetaan tänne. Chestiin kaikki mudat. Ei sitten. Leonardo, saanko tulla katsomaan sitä paikkaa? Mitä paikkaa? Mitäköhän? Pamparam. Oh my god, mäkin voisin tulla hakkaa kunnes yö on ohi. Siihen pitää aloittaa. Venä. Se on toi energia. Joo. Me tarvitaan, mä en ole ihan varma, kun meillä ei oo vielä sitä stonea auki. Me tarvitaan 64 oaklogia, että me saadaan se. Tiedätkö, että me voidaan ostaa se siihen. Eikä se pitää unlockkaa ja sit se voi ostaa ja niin. Laita chestiin muuten kaikki mudit. Laita chestiin kaikki mudit. Niin, mudat. Oho, tossa on creeperi sun takana. Tossa kohtaa. Älä mene tappaan sitä, älä oota. Kauas. Oh! Mene voidiin. Jos mä kuolen nyt. Mä en edes tiedä mitä sanoa. Se oli lähellä. Laita ne sinne chestiin. Sinne chestiin, mikä siellä on. Mä oon yksi sydän. Mä oon yksi sydän vaan. Nyt pitää loginnaa. Mä oon vaan yksi sydän. Tuohon kattoon muuten menee vissiin tosi paljon. Ei. Laita se chestiin. Se on 3 tonnia rahaa. Meidän pitää säästää. Joo. Koska ei me vielä, koska me kuollaan. Silloin kun me tehdään tätä mobifarmia, siinä tullaan kuolleen tosi monta kertaa. Sen takia. Me pois täältä. Me tonne. Ettei tonne spawnaa mobeja. Käskystä kapteeni. Aja yrittää saada mulle omena. Joo, nice. Mä oon 1 HP sitten. Että joo, mä tarviinkin hiiliä. Mun pitää Venä miettiä sitä, kato kun Venä, miten mä tekisin tän. Tekisinköhän mä? Mä teen varmaan
tälleen tän vaan. Tää on helppo. Juma. Sä saat niitä vissiin niistä puista. Joo. Oh my god, mut loppuu jo nyt blankit, mut onneksi mulla on vielä lisää inis. Ja mihin vaiheeseen toi meni? Ihan patapin vaiheeseen. Eli huonoon. Koska patapim on ihan huono. No mitä? Mitä? Ihan sama. Mulla loppus läpit kesken. Kiva. Pitää mennä. Onko sulla yhtään puuta? Miksi et oo kasvattanut niitä? Oisit kasvattanut, koska multa loppuu puu kesken. Tai siis slabit. Ihan sama. Slab. Mä teen vähän lisää slabeja. Joo. Ai mitä? Siellä on paljon puuta. Puita. Siis puita. Joo, puita. Ui juma. Silloin kun se... Ai niin, sulle tulee se ärsyttävä juttu, se ihmeen kyykkäysjuttu. Johon mä kuulen. Se on ihan ärsyttävä juttu. Ai joo. Se on tosi ärsyttävä juttu oikeesti. Joo. Noin. Pitäisikö tässä miettiä sitä, että me tarvitaan torcheja, koska niin, tänne spavnaa mobeja tänne katolle sitten. Koska me tarvitaan uuni. Me tarvitaan 8 kiveä siihen. Ja kiveen tarvii 64 oaklogia. Sano sit kun muuten meillä on ne, koska niin, me tarvitaan niitä. Mitä? Ai mitä? Heitikö se sut koko serveriltä tai koko Minecraftista? Heitikö se sut Minecraftista vai serveriltä? Aa. Mitä siihen tuli ees niinku? Okei, mä blokkaan ton katon. Noniin, mobifarmi on valmis. Venaa. Haluuks sä tulla kattoon tätä mobifarmia tai jotain? Täällä pitäisi olla tosi varovainen. Kato. Ekana. Kato. Tästä sun pitää mennä lyömään tästä, kato. Ne on tossa, niin tosta pienestä rakosesta lyöt, tiedätkö? Mut mä vaan käytän... Koska sitten ne skeleton pystyy sitten ampuu tästä. Zombie ei pysty... Zombeille, jos on pelkkiä zombeja siellä ja creeper räjäyttää sut. Sitten ne näkee. Jos sä meet kyykkyyn, ne näkee sut. Tiedätkö?
Eli ei saa mennä kyykkyyn, ei saa mennä kyykkyyn. Niin, joo. Mutta saaks mä käyttää tätä alusta? Sitten ylhäällä on toinen. Tuu. Et. Tuu. Tuu. Tule. Niin tästä. Tässä sä meet vaan lyömään niitä, tiiäks, normaalisti. Tiedätkö? Mut ei saa mennä kyykkyyn, koska niin sit ne taas näkee sut. Ja kun minä, jos sä meet kyykkyyn, niin en mä tiedä näkeekö ne sua, koska tuossa on niin pieni. En mä tiedä, me testataan sitten. Nyt ei saa mennä lähellekään muuten niin sinne ei spawnaa yhtään. Eli ei saa mennä sinne. Nytten alussa. Paljon sulla on puuta? No, onko sulla yhtään näitä? Tämmöseitä suoraan. Onko sä tehnyt ne kaikki oikeesti plänkeiksi? No missä sitten ne sun puut on? Mihin ne on mennyt? Joo, okei. Oota, mun pitää miettiä Venä. Mä hyppään voidiin, että mun HP menee täysille. Nähdään. Wii. Me menetettiin 300. Puolet meidän rahoista. Mä voin hoitaa kyykkäämisen. Noniin, siinä on sulle kyykkäämistä. Mä voin hoitaa sen kyykkäämisen aina. Onko siellä nyt yhtäkään mobia vielä? Mä menen tsekkaan. Ei näytä toisia, ei oo. Ei tietenkään. Mulla ei oo muuten mitään mun invissä. No niin, nyt mulla on vähän tavaroita. Kun mä otin mun tavarat tuolta chestistä. Okei, tässä on sapling. Mä voin hoitaa tämän kyykkäämisen. Noniin. 12. Sä tarvit 64. Nais, mä voisin tulla auttaa sua. Taitotaso päivitetty. Puun hakkuu. Paljon sulla on puuta? 27. Mulla on 15. 16. 17. 18. 19. Eiku ei, mulla on vielä 17. Venä, ota mun puut siitä. Siinä. Hei, siinä on spawnannut mobi, mä menen tappaa sen. Okei, se on skeleton. Löysitkö? Laita se chestiin. Se ei dropannut mitään se skele. Hei, tulee yö. Noniin, mobeja. Mobeja tulee kohta tosi paljon. Mene vaan. Mitä sä teet tällä hetkellä? Miksi et laita tätä chestia tuohon? Joo. Nyt siellä on 2 omenaa. 2 omenaa on yhtä suuri kuin 2. Okei, me tarvitaan enää. Okei, laita kaikki sun puut tänne chestiin. Okei, 56. Laita saplingei taas. Tai tee sitä juttua. Okei, siellä on 1 mobi Venä. Mikä se on? Se on zombi. Zombi, tuu tänne. Sillä on rautalapi jo kädessä. Droppasko se mitään? Se ei dropannut sit tietenkään mitään, hei.
Joo. Mennään nyt kauemmas sieltä, että sinne ei spawnaa jotain. Et sä just... No ihan sama, ei haittaa. Ei haittaa. Me tarvitaan enää vaan 7 muutenkin. 7 puuta. Ei mä tarvii mitään tämmöstä, niinku mihin tätä edes tarvii? Mä laitan sen tohon. Miten jos sen tekee uudestaan Aksela? Sitten ei tapahdu mitään. Tilausnappi, miten? Montako puunpalasta sulla niinku on? Tapim. 6, 7. Okei, laita ne tonne chestiin, Oota, me pois. Me kauemmas. Noniin. Chestiin, meillä on 60, okei, nyt mä voisin. Nyt mitä mä voin tehdä on tonne. Nyt tänne. Stone. Pam. Toggle-hinta 6 tonnia. Okei, meidän pitää laskea, okei. Eli 2 tonnia. 5 tonnia. Okei, meillä ei vielä riitä. Ei, tänne spawnaa... No. Ei, räjähti creeperi. Mun pitää mudalla korjaa loput tästä. Miksi ne spawnaa tähän ulkopuolelle? Hei, joo, fightat, älä mene! Miksi sä meet? Nyt sä kuolet! No, ne fighttaa sitteensä. Noniin, hyvä. Älä me kyykkyyn. Okei, tuu. Oh, zombi tuli, zombi. Mä oon puol HP. Mä kuolin. Ota mun kamat. Ja juokse. Oi. No. Joo, mä tiedän. Siksi mä myyn nää äkkiä. Joo, kaikki. Joo, noin, luonto. Myy kaikki. Suojele mua. No niin. Okei, meillä on 7 tonnia. Kauppa. Eiku, mikä se oli? Tuolta. Noniin, nyt se on päällä. Eiku, mitä? Se maksaa nyt 8 tonnia. Nyt ei saa kuolla. Musta tuntuu, että mun kaveri just lähetti mut Pyynisen saarelle. Mitä mä teen? Mitäköhän mä tekisin? Häh? Tää muutenkin menee huonosti. Tänne spawnaa kaikki creepereitä ja kaikki, että ehkä mä meen. No, sä voit vaikka pelaa Robloxia sillä pelin, kun muutenkin kohta pitää mennä suihkuun. Mä en oo pelannut senkaan yhteyttä. Joo. Moikka. Joo, mennään kautta. Häh? Kautta saari abandon. Joo, noni. Nyt säkin katosit sieltä ja noni. Noni, katsotaas millainen tää on. Mitäs täällä on? Okei, moikka. Nise. Tuutko pelaa?